Päivää. Eilen esiteltiin jo. Yleisön toivomuksessa huolimatta me esitetään naapurin mandoliini. Ja tämä naapurin mandoliini löytyy meidän viimeisimmältä pitkäsoitto kovalevyltä, jonka nimi on Äväle no Aiklof. Valitettavasti tämä levy on melkein loppuun myyty, että sitä on keräilyharvinaisuus ja sitä löytyy ainoastaan erittäin hyvin varustetuista levyliikkeistä, niin kuin esimerkiksi Päivin Folk Shopista, jossa sitä löytyy yksi kappale. Vajaan 3 vuoden aikana puolet on jo myyty. Kultalevy Raja hämöttää. Kaukana. Tämä kappale, meidän sovitus on tähän edustaa ihan uusinta uutta suomalaista nykykansanmusiikkia, että onko täällä nyt niitä sipeliutekineitä, niin tämä tulee olemaan se uusi suunta, eli tämä vaatii aivan uutta ajattelutapaa. Tämä mandoliini on viritetty niin sanotusti aromaattiseen vireeseen. Ja tämä tulee olemaan siis uusi nykykansanmusiikin suunta. Eli tässä on esimerkkiä. Ja tämä niin kuin murtaa kaikki aikaisemmat käsitykset musiikista, mikä on hyvää ja mikä on huonoa. Joten aloitetaan tällä. Tämä on niin ihan täydellistä hiljaisuutta, koska tässä on niin vaikea tämä aloitus. Seinänaapurini mandoliinin kosti. Sillä lailla yhteiskunnalle hän kosti. Talon mieskin lipun puolitankoon nosti. Aina naamieskin naapurini konsertoi säveltäjää, usein tunnistaa ei voi. Sitä pitää aina välillä vähän. Pelin pikavirit tähän perjantaina. Turha tarkkuus siinä puuhassa ei paina. Iltatuulen viestin tuntee toki aina. Itseään myös virittää, kaataa tehyn terävää. Soitan sekaan myöskin tekstin mölyvää. Stenkarasiinia kuullaan pitkin yötä. Siitä selvän ottaminen on jo työtä. Kaikki kyynelissä elää taiteen myötä. Perjantaina tauko on, hän varaston täyttää sitten jälleen alkaa soitannon. Peli vinkuu vaan muuvon niin kuin kissa. Huutaa niin kuin väki joukko juovuksissa.